Täysistunto alkaa, toimittajan nimen huuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän nyt paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja nyt pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, oma koti kullan kallis on vanha suomalainen sananlasku. Ja hyvin monen suomalaisen unelmana onkin oma koti. Valtiovarainministeri Katainen, te poistitte työnantajilta Kelamaksun. Tämä maksoi noin 1 000 miljoonaa euroa yhteiskunnalle. Tälle syntyneelle laskulle te nyt haette maksajaa energiaveroilla. Lähettämänne energiaverolasku sähkölämmitteisessä omakotitalossa tarkoittaa pienituloiselle lapsiperheelle noin 250-300 euron laskua. Ja tämä lasku on sama niin köyhille perheille kuin rikkaillekin. Miksi te, ministeri Katainen, esitätte haittaveroa suomalaiskotien lämmittämiselle? Miksi te siirrätte verotaakkaa työnantajilta kotiaan lämmittäville lapsiperheille, palkansaajille, eläkeläisille? Miksi te, ministeri Katainen, ajatte näitä tasaveroja, joista köyhät maksavat yhtä paljon kuin rikkaat? Eikö olisi oikeudenmukaisempaa maksaa veroja tulojen mukaan? Ja ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, äärettömän hyvä peruskysymys. Hallitus ei halunnut nostaa palkka- ja eläketuloverotusta. Meille se oli tärkeä periaate sen takia, että se vaikuttaa suoraan ihmisten ostovoimaan ja työllisyyteen. Me poistimme Kelamaksun eli työllisyysveron yrityksiltä laman syvimmässä kuopassa siksi, että halusimme maksimoida työpaikkojen määrän. Koska hallitukselle hyvinvointiyhteiskunnan kaikkein tärkein rakennuskivi on työllisyys. Ja sen takia me poistimme sen työllisyysveron. Yritys voi välttyä Kelamaksulta ainoastaan irtisanomalla ihmisen. Meidän mielestä se oli väärin. Me poistimme työllisyysveron ja ilmoitimme jo silloin, että se tullaan korvaamaan kulutusverojen nostolla, johon itse kukin meistä jollakin tavalla voi vaikuttaa. Eli mieluummin kulutusveroja kuin sitten työllistämisveroja. Kaikkien pienituloisimpien ihmisten kohdallahan tietysti kustannusten nousu kompensoituu etuuksien indeksin tarkistuksina. Meillä tulee nyt varsin mittava yli 100 euroa oleva takuueläkkeen korotus, kansaneläkkeen korotus tai takuueläke, joka siis korottaa yli 100 eurolla. Lapsilisät, muut vähimmäisetuudet pääsääntöisesti ovat indeksissä. Ja näin ollen kaikkien pienituloisimmille ihmisille hintojen nousu, sikäli kun verojen nosto siihen vaikuttaa, tulee kompensoitumaan. Sallitaan tähän sitten jatkokysymyksiä edelleen. Ne pitäisi esittää sitten kuten vastauksetkin 1 minuutin kuluessa. Edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, te, ministeri Katainen, mainostatte tätä energiaverouudistusta vihreäksi verouudistukseksi. Tämän vihreän sävy on kuitenkin nyt muuttumassa kivihiilen mustaksi.
Näin tapahtuu, kun verouudistus ajaa kaukolämpöä alas ja kun maakaasua korvataan kivihiilellä ja turpeella. Me saimme eilen kuulla, että hallitus ei ole edes pyytänyt valtion taloudellista tutkimuslaitosta arvioimaan tämän energiaveroratkaisun päästövaikutuksia. Ministeri Katainen, teillä on ollut 1,5 vuotta aikaa valmistella tätä uudistusta, koska 1,5 vuotta sitten Kelamaksun poisto päätettiin. Kuinka on mahdollista, että energiaverouudistusta ollaan tekemässä ilman, että te tiedätte sen vaikutuksia Suomen hiilidioksidipäästöön? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, Valtion taloudesta tutkimuskeskukselta emme ole tilanneet mitään, mutta VTT:ltä kylläkin. Ja voin toimittaa vaikka sen toimeksiannon. Eli siinä pyydettiin tähän liikennepolttonesteisiin nimenomaan ympäristöperusteista veroa. Sen jälkeen, kun liikennepolttoneste verouudistus oli tehty, valtiovarainministeriön virkamiehet soittivat suullisesti, antoivat saman, että voisitteko tehdä tämän saman mallin mukaisen ympäristöveroporrastuksen myös lämmityspolttoaineisiin. Julkisuudessa valitettavasti on tästä esiintynyt väärää tietoa. Mutta me olemme siis ottaneet semmoisen lähtökohdan, että me teemme ympäristöporrasteisen päästöihin ja energiasisältöön liittyvän porrastuksen energiaverotukseen. Tämä on kansainvälisesti arvioituna varsin merkittävä uusi uudistus. Nyt olemme saaneet uusia tietoja, joistakin me tarkistamme, onko ne tiedot oikein, mutta meillä ei ole semmoista mahdollisuutta, että me jokaisen tutkimuksen perässä aina lähtisimme juoksemaan. Pöyryn tekemä selvitys on varmasti asiallinen, oikea selvitys heidän itsensä määrittelemillä kriteereillä. Mutta antaa nyt VTT:n selvittää ja tuoda omat kantansa Pöyryn näkemyksestä esiin. Jos on yksityiskohtiin tarvetta puuttua, niin totta kai se tehdään, koska meillä on ainoastaan 2 motiivia. Ensimmäinen motiivi on kerätä rahaa hyvinvointiyhteiskunnan tarpeisiin ja toinen, tehdä se ympäristöystävällisemmällä tavalla kuin tähän saakka Suomessa on tehty. Ja nämä motiivit meidän pitää täyttää, ja jos jotakin tarvitaan, niin että saavutetaan tuloksen, niin tehdään se sitten. Ja sitten lisäkysymykseen edustaja Huovinen. Arvoisa herra puhemies, todellakin tämä niin sanottu vihreä verouudistus on osoittautumassa ympäristön kannalta todella haitalliseksi uudistukseksi. Ja olen kyllä huolissani siitä, että millainen on hallituksen kyky ratkoa näin isoja asioita, kun tuntuu, että ei tule muuta kuin sutta ja sekundaa, ja tulonjakovaikutukset ovat eräs keskeinen kysymys, jota hallitus ei ole ilmeisesti vaivautunut selvittämään miltään taholta. Ja haluaisin kyllä tietää, ministeri Katainen, että mitä arvelette suomalaisten oikeudenmukaisuustajun sanovan siitä, että ilmastonmuutoksen, tärkeään ilmastonmuutoksen hidastamistyöhön liittyviä toimenpiteitä maksatetaan yhtä lailla samalla tasolla niin rikkailla kuin köyhilläkin kansalaisilla. Eli eikö tämä sodi todella vahvasti ihmisten ja suomalaisten kansalaisten oikeudenmukaisuustajua vastaan? Kyllä tässä pitäisi löytyä todellisia selvityksiä, ja niitä te ette ole ilmeisesti tehneet lainkaan, vai oletteko? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, hallituksen linja on se, että me satsaamme sosiaaliturvan kohdennukset niille ihmisille, jotka sitä kaikkein eniten tarvitsevat. Jos välillisten verotojen korotuksen myötä esimerkiksi hinnat nousevat, se tulee ensi vuoden aikana ensimmäistä kertaa Suomen historiassa muun muassa lapsilisien kohdalla kompensoitumaan indeksikorotusten myötä. Ja jos katsotaan vaikkapa takuueläkettä, joka on 100-160 euroa kuukaudessa lisää, niin tämä takuu varmasti kompensoi kaikki hinnankorotukset. Mutta tämä hallitus on myös vakavissaan ilmastonmuutoksen torjunnan suhteen. Ja me ensimmäistä kertaa ollaan vakavasti luomassa kokonaista näkökulmaa siihen, että ilmastonmuutoksen torjuminen ei tarvitse olla kurjistamispolitiikkaa. Se ei pidä olla kurjistamispolitiikkaa, vaan se pitää olla semmoinen, joka tuo uusia työpaikkoja, tuo uusia vaihtoehtoja, eikä vain kurjista. Ja näin ollen me siirrämme työllistämisen ja työn antamisen veroja kulutusveroihin, ja kaikkiin pienituloisimmille ihmisille ne tietysti kompensoidaan esimerkiksi indeksimuutoksen kautta. Tämä on se iso filosofia. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, kyllähän tässä nyt ollaan siinä tilanteessa, että tässä siivotaan ministeri Kataisen päätöksenteon jälkeen. Te tammikuussa yksipuolisesti kertomatta edes muulle hallitukselle ilmoititte, että työnantajan kansaneläkemaksu poistuu. Eikä teillä ollut mitään tietoa, mitä tulee tilalle.
Nyt te olette 1,5 vuotta miettineet, mitä tulee tilalle, ja nyt selviää, että se, mitä te tarjoatte, näyttää olevan sutta ja sekundaa. Ministeri Pekkarinen sanoi, että kaikki nämä ongelmat olivat tiedossa, kun hallituksessa asiaa käsiteltiin. Kaikki ongelmat olivat tiedossa, eli tämä tulee johtamaan kivihiilen käytön lisääntymiseen ja saastuttavamman turpeen käytön lisääntymiseen. Hän sanoi edelleen, että siitä, mistä ei voi puhua, pitää vaieta, kun kysyttiin, miten tässä näin kävi. Siitä, mistä ei voi puhua, pitää vaieta. Onko todellakin niin, ministeri Katainen, että te yksin vastaatte tästä koko uudistuksesta, ettekä pysty tunnustamaan, että nyt tuli virhe? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, mielelläni ottaisin tämän koko glooria itselleni, mutta kyllä siitä täytyy kiittää hallituskumppaneita. Meillä on hyvässä yhteistyössä pystytty tekemään Suomen historian suurin ympäristöperusteinen verouudistus. Voi jos edeltävät hallitukset olisivat edes aloittaneet vihreää verouudistusta, niin Suomessa moni asia olisi toisin. Mä uskon, että kun tämä energiaveropaketti tulee eduskuntaan ja kun te pääsette kuuntelemaan asiantuntijoita, niin monella varmaan kanta tarkistuu. Tunnustan sen, että varmasti tässä isossa kokonaisuudessa, eli siis liikennepolttonesteiden ympäristöporrasteisuudessa, lämmitysenergiamuodon ympäristöporrasteisuudessa, voi olla yksityiskohtia, joita on syytä tarkistella, mutta me emme tiedä sitä vielä. Moni veikkaanpa, että oppositiokansanedustajistakin on lehtitietojen varassa. En usko, että kovin moni teistä on vielä päässyt tutustumaan yksityiskohtiin. Ja varsinkin arvostetut tutkimuslaitokset, kun tekevät tutkimuksia, ja varsinkin kun he valitsevat omat lähtökohtansa, niin tulokset ovat hyvin moninaisia. Mutta nyt me katsomme, mikä on se paras kokonaisuus, jotta se meidän maali pystytään saavuttamaan. Eli saamme hyvinvointiyhteiskuntaan verotuloja ja saamme ja entistä ympäristöystävällisemmän energiaverotuksen. Edustaja Martti Korhonen. Arvoisa herra puhemies, edesmennyt isoäitini aina ruukasi sanoa, että on kaksi asiaa, jotka on pakko tehdä. Toinen on tämä köyhän kuolema. Hän sanoi aina, että köyhä on pakko kuolla. Mutta on toinenkin asia, jota on pakko tässä yhteiskunnassa tehdä. Asua ja syödä, ne on kumminkin niitä, joita ei voi niin kuin hirveästi väistää mitenkään. Ja kyllä te, ministeri Katainen, nyt olette tekemässä tätä asumista nimenomaan kohtalokkaalla tavalla kalliiksi. Kunnat on nostaneet kiinteistöveroja, se on ollut se, jolla kunnat on omaa talouttaan paikanneet. Nyt kun siihen pannaan energiaverokorotukset päälle ja sitten lisätään siihen vielä kunnallisveron korotukset, niin oletteko te laskenut kokonaisvaikutusta tästä teidän sosiaalisesta oikeudenmukaisuudestanne? Sosiaalinen oikeudenmukaisuus ei ole missään vaiheessa sitä, että se kaikista pienituloisin ihminen ja kansanosa pannaan kaikista tiukemmalle. Kyllä pitää aidosti lähteä. Te puhutte kauniisti ympäristöperusteista verouudistuksesta, mutta se on nyt hiilenmusta ja sosiaalisesti epäoikeudenmukainen. Mitä te teette tälle sosiaalisesti epäoikeudenmukaiselle konkreettisesti? Ja ministeri Katainen. Arvoisa puhemies. Mitä tehdään kaikkein pienituloisimpien ihmisten hyväksi? Ensi vuonna esimerkiksi lanseeraamme takuueläkkeen, joka tarkoittaa 100-160 euroa lisää eläketuloja kuukaudessa kaikkein pienituloisimmille eläkkeensaajille. Se on varsin merkittävä teko. Aiemmin tämä hallitus on nostanut kaikkein pienimpiä äitiys-, isyys-, sairauspäivärahoja, kuntoutuspäivärahoja noin 170 eurolla kuukaudessa. Sidomme lapsilisät osan muista etuuksista indeksiin, joka siis tarkoittaa sitä, että kun hinnat nousevat, niin etuuksien tasot nousevat vastaavalla tavalla. Eli tällä tavalla juuri me pystymme vaikuttamaan positiivisesti kaikkien pienituloisimpien ihmisten tulokertymään. Kehottaisin kuitenkin olemaan tuomitsematta vihreää verouudistusta kovin rankasti ennen kuin siihen perehtyy. Se on nimittäin oikeastaan kaikki asiantuntijoiden mukaan erittäin hieno asia. Siinä voi olla yksityiskohtia, joita muutetaan, mutta se kannattaa tehdä, jotta tavoitteet saavutetaan. Ja ministeri Lehtomäki. Energiaveroesityksen ilmastopoliittista vaikutusta pitää tarkastella yhdessä päästökauppajärjestelmän kanssa, koska päästökauppajärjestelmän kautta tulee lisäkustannusvaikutusta fossiilisille polttoaineille, joten tätä verotusta ei voi irrallisena siitä pitää. Oli tiedossa valmisteluvaiheessa, että herkkä tilanne liittyy siihen, että mikä on kivihiilen ja maakaasun keskinäinen kilpailuasetelma.
mutta myöskään maakaasun ihanuutta ei pidä tässä yhteydessä ylikorostaa, koska pitkällä aikavälillä me olemme kaikki sitoutuneet siihen, että Suomen energiantuotannon tulee olla päästötöntä ja maakaasu fossiilisen polttoaineena pitää pitkässä juoksua pystyä myöskin siitä joko pääsemään eroon tai ottamaan hiilen talteenotto- ja varastointiteknologia käyttöön. Myös turve on, ja siinäkin on linjattu, että 2050 mennessä pitää hiilen talteenotto- ja varastointiteknologia olla käytössä. Lisäkysymys, edustaja Kallis. Herra puhemies, tuon alkuperäiseen kysymykseen kuului myöskin Kelamaksun poisto. Minusta Kelamaksun poisto oli aivan oikea. Se alentaa työkustannuksia ja suurin hyötyjä oli kunnat. Kunnat hyötyivät 250 miljoonaa euroa, joka ilman sitä olisi esimerkiksi omassa kaupungissani olisi pitänyt korottaa veroprosenttia 0,5 prosenttiyksiköllä. Ja se on erittäin paha. Ja sen takia kysynkin, ministeri Katainen, kun on ruvettu parantamaan suomalaisen yrityksen kilpailukykyä, ja yksi keino oli siis tämä Kelamaksun poisto, mitkä ovat ne seuraavat toimenpiteet, mihin te aiotte ryhtyä, jotta kilpailukyky edelleen paranisi ja löytyisi suomalaisille työmiehille työtä? Ministeri Katainen. Joo, ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, edustaja Kallis hyvin muisti tämän Kelamaksun, eli siis työllistämisveron poiston positiivisen vaikutuksen kuntatalouteen, 250 miljoonaa euroa, eli kun otimme sen veron pois, josta työnantaja, myös kuntatyönantaja maksaa ainoastaan silloin, kun palkkaa ihmisen, josta voi välttyä ainoastaan silloin, kun irtisanoo ihmisen, niin siitä kunnat hyötyvät noin 250 miljoonaa euroa. Mitä muuta tehdään? Varmasti tarvitaan iso joukko asioita, joita varmasti myös seuraava hallitus tulee tekemään tämän hallituksen lisäksi. Mä haluaisin tähän listaan mainita muun muassa ne, jotka on jo tehty. Ydinvoimalapäätös, uusiutuva energiapäätös, nämä kaikki tukevat kilpailukykyä, eli meillä on kohtuuhintaista energiaa saatavilla. Myös uusiutuvaa energiaa ja uusiutuvan energian teknologian kehittämiseen tulee tätä kautta myös paukkuja. Laaja verouudistus on asia, jossa meillä on mahdollisuus tehdä yrittäjyyden ja työnteon palkitsemiseksi entistä enempi. Nämä ovat sellaisia asioita, jotka pystyvät vaikuttamaan kilpailukykyyn pitkällä jänteellä. Lisäkysymys, edustaja Tiilikainen. Puhemies, hallituksen ilmasto- ja energiapolitiikan ohjenuorana on CO2-päästöjen alentaminen, ja se tarkoittaa fossiilisista polttoaineista luopumista ja niiden korvaamista uusiutuvilla vähitellen. Tämän takia hallitus esittää vihreää verouudistusta, eli saastuttavien energialähteiden verottamista 700 miljoonalla eurolla ensi vuoden alusta lähtien lisää. Valmistelun kuluessa tuo esitetty vero sitten kuitenkin muljahti syystä tai toisesta muotoon, ettei se kaikissa tapauksissa alenna päästöjä, vaan voi johtaa siihen, että kaasua korvataan kivihiilellä silloin, kun päästöoikeuden hinta on alhainen. Asia voitaisiin korjata muuttamalla verojen kohdentamista siten, että maakaasun verotusta kevennettäisiin, kivihiilen vastaavasti verotettaisiin, jolloin fossiilisten kokonaiskuormitus pysyisi samana verokuormitus. Onko valtiovarainministeriön valmiutta korjata tätä energiaverotusta esittämälläni tavalla, jotta alkuperäinen tarkoitus päästöjen alentamiseksi vihreässä verouudistuksessa toteutuisi? Ministeri Katainen. Puhemies, aivan oikein niin kuin edustaja sanoi, niin tarkoitus on siis yhtäältä kerätä rahaa hyvinvointiyhteiskunnan tarpeeseen. Toisaalta tehdä se vihreämmin kuin tähän saakka on tehty. Ja meidän tavoitteemme on se, että päästöt tämän verouudistuksen jälkeen vähenevät ja että tulevaisuuden investoinnit ohjautuvat entistä päästöttömämpään suuntaan ja että kansalaiset käyttävät entistä päästöttömämpää energiaa, koska se on taloudellisesti järkevää. Me katsomme nyt, onko tarvetta muutoksiin. On tullut erilaisia tutkimuksia. Me katsomme hyvin avoimella mielellä, voidaanko vielä joltakin osin parantaa tätä esitystä. Jos siihen ei ole tarvetta, emme tee. Jos on tarvetta, sitä harkitsemme. Sitä keinoa, jota esimerkiksi mainitsitte, tai joku muu vastaava keino. Olennaista on, että saavutamme tulokset, vähemmät päästöt, tulevaisuuden investoinnit, kuluttajien muutos ja saamme rahaa hyvinvointiyhteiskunnalle. Lisäkysymys, edustaja Ravi. Ja se on todellakin niin, että Kelamaksun poistolla oli erittäin ratkaiseva vaikutus kuntatalouden
vuoden 2009 parempiin tuloksiin kuin mitä osattiin odottaakaan. Se on todellakin ihan kiistaton tosiasia, että, ja hyvä, että se tuli esille. Toinen asia, jonka haluaisin korjata, niin ainakin minun muistini mukaan samassa yhteydessä, kun hallitus ilmoitti Kelamaksun poistosta, se ilmoitti myöskin se, millä tavalla se tullaan kompensoimaan. Aivan kristallin kirkkaasti tässä salissa. Kyllä, näin todellakin juuri sanottiin. Mutta kysymykseni ministeri Katainen kuuluu, että voisitteko hieman avata sitä, että kun energiaverotus nyt kiristyy, niin millä tavalla se kohdistuu suomalaisessa yhteiskunnassa? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, sekä elinkeinoelämä että kotitaloudet. Veroja Suomessa maksaa elinkeinoelämä ja kotitaloudet, niin tässäkin. Jos katsotaan sitten Kelamaksun poiston vaikutuksia, tässä jo todettiin, että kuntasektorille se toi lisää rahaa 250 miljoonaa euroa. Yrityspuolella tietysti sitten hyöty oli suurempi, eli me vältyimme mittavilta irtisanomisilta. Eihän tätä kukaan voi todentaa, mutta jos katsoo, että yritysten kysyntä, siis tilauskirjat kapenivat, yritysten rahoitusasema heikkeni, auttoiko Kelamaksun poisto, työllisyysveron poisto? Varmasti auttoi pitämään ihmisiä töissä. Ja näin ollen se hyöty on tullut ihan suoraan niille ihmisille, niille kodeille, jotka säilyttivät työpaikkansa. Ja jotka pystyvät sitten saamaan työpaikan myös tulevaisuudessa, kun tätä työllistämisveroa ei ole. Eli tämä hyöty on moninainen. Tämä hallitus uskoo työllistämiseen ja työntekoon, ja silloin pitää tehdä tämmöisiä valintoja. Ja vielä lisäkysymys edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, kyllähän tässä nyt taisi niin käydä, ministeri Katainen, että tuli tämmöinen miljardin huti. Eli miljardin huti tuli tehtyä, eli tulonsiirto tavallisilta kotitalouksilta, pienituloisilta eläkeläisiltä, lapsiperheiltä, palkansaajilta, työnantajille. Näinhän tässä nyt kävi. Mutta se, ministeri Katainen, johon olisin toivonut teiltä tänään vastausta, koskee nimenomaan tätä oikeudenmukaisuuskysymystä, koska uskon, että tuolla kotikatsomoiden ääressäkin on paljon sellaisia perheitä, jotka aidosti miettivät, että mistä tämä 200-300 euron lisälasku, jonka te nyt lähetätte tavallisille palkansaajille, lapsiperheille, eläkeläisille, mistä he tulevat sen maksamaan, koska tulot ovat niin tiukilla. Eli te olette nyt siirtämässä veroja entistä enemmän tasaveron suuntaan, joka tarkoittaa, että köyhät ja rikkaat maksavat yhtä paljon veroja. Ja se on väärin, se on epäoikeudenmukaista. Ja kysynkin teiltä, ministeri Katainen, miksi te ette ole tehnyt tätä tulonjakovaikutuslaskelmaa, jotta me näkisimme reilusti ja rehellisesti ja avoimesti, että miten tämä vero tulee kohdentumaan eri väestöryhmiin. Ja ministeri Katainen. Arvoisa puhemies. Minulla on hyvin vieras tämä vastakkainasettelumaailma, että kaikkea katsotaan aina nollasumman pelinä. Tuolla ajattelutavalla tietysti työnantajien yritysten verothan kannattaisi nostaa 10%, koska siitä olisi vaan hyötyä. Minä en usko siihen. Tämä ei ole mikään huti, vaan tämä on tietoinen valinta. Me olemme poistaneet työllistämisveron, jotta mahdollisimman moni suomalainen saisi töitä, koska sen varassa hyvinvointiyhteiskunta lepää. Ja tämän lisäksi meillä on ollut mahdollisuus tehdä ne kohdennukset niille ihmisryhmille, jotka kaikkein eniten apua tarvitsevat. Kuka muistaa, milloin viimeksi Suomessa on korotettu eläkkeitä 100 tai 160 eurolla kuukaudessa? Kuka muistaa, milloin ennen tätä hallitusta on pienimpiä etuuksia nostettu 170 eurolla kuukaudessa? Ei varmasti koskaan. Mutta tällä tavalla, kun on töitä, on hyvinvointia. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies. Julkisuudessa on tullut esille, että kokoomuksen puheenjohtaja Jyrki Katainen on painostanut suojelupoliisin virkamiehiä, etteivät he julkisuudessa kerro omia näkemyksiään. Ministeri Jyrki Katainen, teidän esikuntanne on pyrkinyt painostamaan ja vaikuttamaan Yleisradion uutisointiin. Tämä on johtanut Moskovan kirjeenvaihtajan työsuhteen päättämiseen. Ministeri Katainen, tämä toiminta on täysin vierasta demokratialle. Myös virkamiehillä on perustuslaillinen sananvapaus. Kriittinen lehdistö kuuluu oleellisena osana toimivaan demokratiaan. Ministeri Katainen, kysynkin teiltä,
mitä teille merkitsee demokratia, sananvapaus ja lehdistönvapaus? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, se merkitsee paljon. Se on demokraattisen yhteiskunnan peruskivi. Aivan kuten Yleisradion toimituksen johto on kertonut, ketään ei ole painostettu, eikä se myöskään ole johtanut kenenkään työsuhteen purkamiseen. Se on erittäin valitettavaa, että eduskuntasalissa kaiken tämän selvityksen jälkeen vielä puhutaan näin. Se ei ole kunniaksi Ylelle, eikä se ole kunniaksi niille ihmisille, jotka tässä ovat olleet mukana. Vaikka vaalit ovat lähellä, niin toivoisin jonkunmoisia käytöstapoja. Mä voisin lukea, jos sopii tämä painostusväite Supoa kohta, mä voisin lukea yhden sähköpostin, jonka olen kyseiselle Supon virkamiehelle lähettänyt. Tässä lukee, hei, luin STT:ltä haastatteluissa, en tiedä vastaako se sanomaasi, mutta joka tapauksessa herätti hieman ihmetystä. Liitän oheen kolumnini Turun Sanomissa koskien tätä teemaa. Olen todella yllättynyt Supo-edustajien lausunnoista, ettei NATOlla ole mitään roolia terrorismin torjunnassa. Tätä samaa ovat ihmetelleet myös eräät puolustusviranomaiset. Kunhan luet kirjoituksen, niin kuulisin mielelläni näkemyksiä siitä, missä kohtaa logiikkani pettää Jyrki Katainen. Olen aivan varma, että suomalaiset fiksut virkamiehet, joita suojelupoliisissa on, pystyvät kommunikoimaan tämmöisen viestin kanssa ihan niin kuin kuka meistä tahansa. Eli kannattaa varmaan vähän tarkistaa totuuksia. Lisäkysymys, edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, moni katsoja nyt saattaa ajatella, että heiluuko tässä kokoomuksen kuuluisat korvat. Moskovan kirjeenvaihtajan yllättävä työsuhteen lopettaminen sopii ajallisesti liian hyvin yhteen ministeri Jyrki Kataisen esittämän rajun kritiikin kanssa, joka suuntautui toimittajaa ja sekä riippumatonta ja vapaata lehdistöä kohtaan. Helsingin Sanomissa viime torstaina Yleisradion uutispäällikkö myöntää, että Kataisen esikunnasta on oltu yhteydessä. Jo aikaisemmin toimittajaa on varoitettu esimiehen toimesta siitä, että Kataisen esikunta käy kuumana. Tämä osoittaa, ministeri Katainen, että teidän esikunnasta ollaan oltu yhteydessä Yleisradioon. Nyt kysynkin teiltä, ministeri Katainen, mitä teidän esikuntanne on vaatinut Yleisradiolta tämän uutisoinnin yhteydessä? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, en pitkällä kepilläkään halua puuttua Yleisradion henkilöstöpolitiikkaan, en millään tavalla. Mutta pitää paikkansa, että olen antanut palautetta julkisuudessa, niin kuin olette voineet lukea, ja demokratiaan kuuluu se, että myös medialle voi antaa palautetta. Toivon, että ette ole Arhinmäki ajamassa sellaista maailmaa, jossa medialle ei saa antaa palautetta. Täällä pitää pystyä antamaan palautetta itse kullekin, ja mä annan palautetta aika paljon, pitäisi antaa vielä enempikin. 90% palautteista, jonka annan lähiympäristölle, on positiivista, 5% neutraalia ja 5% kriittistä. Mä koen, että suomalaisen yhteiskunnan vahvuus on se, että me tunnemme toisemme, puhumme toistemme kanssa suoraan ja nostamme kissan pöydälle, emmekä hilloa vaikeita asioita hampaankoloon. Lisäkysymys, edustaja Arhinmäki. Puhemies. Viime viikon Helsingin Sanomissa Yleisradion uutispäällikkö sanoo selkeästi, että Kataisen esikunnasta ollaan oltu yhteydessä Yleen. Selkeästi julkisuudessa olleesta kirjeenvaihdosta käy ilmi, että esimies on ilmoittanut, että Kataisen esikunta käy kuumana, kannattaa olla varovainen. Nyt te sanotte, että olette julkisesti ottanut kantaa. Nämä ovat tulleet paljon ennen teidän julkisia kirjoitteluja. Nämä osoittavat sen, että teidän esikunta on painostanut Yleisradioa. On surkeaa, että tällaista toimintaa tapahtuu. Ja ministeri Katainen vielä. Arvoisa puhemies, kuten sanoin, itse annan palautetta eri tasoille, pääsääntöisesti positiivista, joskus kriittistä. Olen antanut oman palautteeni kyseisessä tapauksessa julkisessa tilanteessa, silloin kun se asia oli ajankohtainen, niin että kaikki osapuolet olivat läsnä. Ei tässä ole mitään, mutta minä en halua lähteä puuttumaan pienelläkään, pitkälläkään kepillä Yleisradion henkilöstöpolitiikkaan, koska se olisi halventavaa Yleisradiota kohtaan, jos täällä epäillään, että Yleisradio toimii sen mukaan, kun poliitikko heitä ojentaa, jos näin olisi tapahtunut. Minä uskon, että liberaalissa demokratiassa, oikeusvaltiossa vastaus on, tai toimintatapa on juuri päinvastainen. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kärkkäinen. Arvoisa puhemies, liikunpa missä tahansa Suomessa nousee keskustelu hajat asutusalueiden jätevesiasetus. Haja-asutusalueiden jätevesiasetus tuli voimaan 1.1.2004. Asetus on EU-pohjainen ja se lienee laadittu silmällä pitäen etenkin Keski-Euroopan olosuhteita. Suomen maaseudulle se soveltuu melko heikosti.
vain vesistöjen läheisyydessä se on jossain määrin perusteltua. Vaikka asetus on ollut voimassa jo 6 vuotta, vieläkään sen määräyksiä ei ole yksiselitteisesti, niistä ei ole varmistettua tietoa, ja asetuksen mukaan erityisiä vaatimuksia ei ole, jos kiinteistön jätevesien määrä on vähäinen eikä vesikäymälää ole. Arvoisa ministeri Lehtomäki, edeltäjänne entinen ympäristöministeri Jan-Erik Enestam tuli kesällä julkisuuteen, jossa hän kertoi, että hänet on johdettu asian valmistelussa erään virkamiehen taholta harhaan, ja hän oli, jos olisi tiennyt, miten asetus vaikuttaa, hän ei olisi antanut sitä. Kysyn, kun nyt vaikutukset tiedetään, aiotteko ympäristöministerinä korjata tämän edeltäjänne virheen? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, ensinnäkin tuo asetus on annettu kotimaisen ympäristönsuojelulain nojalla, eli se ei ole niin kuin EU-perusteinen. Ja asetuksessa määritellyt puhdistustasot perustuvat huolelliseen kotimaiseen tutkimukseen ja selvitykseen siitä, että mikä on niin sanottua parhainta käyttökelpoista tekniikkaa ja minkälaiset puhdistustasot voidaan saavuttaa. Pitää pitää mielessä, että näidenkin jätevesien käsittelyvaatimusten tiukentamisen taustalla on pitää huolta siitä, että itse kunkin talousvesilähteet, juomavesilähteet, pintavedet, pohjavedet ja yleinen ympäristön tila saadaan entistä parempaan tolaan. Ja ymmärrän hyvin, että yksittäisellä kiinteistöllä tämä investointi ja ylipäätään näiden asioiden täyttäminen on haastava kokonaisuus. Mutta noin 1,5 miljoonaa suomalaista elää viemäriverkostojen ulkopuolella. Ja meidän on välttämätöntä pystyä etenemään myös siellä toisenlaiselle ympäristön ja vesiensuojelun tasolle kuin missä me 60-luvulla olemme olleet. Monenlaista korjaustoimenpidettä on tehty, korvaustasoja, tukitasoja parannettu. Nyt saamme neuvontajärjestelmää, jotta kiinteistöomistajat tietävät, mistä on kysymys. On tarkoitus tuoda lakiesitys ikäihmisten vapauttamisesta ja ohjeistaa kuntia entistä paremmin siitä, millaisissa tapauksissa on syytä myöntää 5 vuotta lisää toimeenpanoaikaa. Ja lisäkysymys, edustaja Kärkkäinen. Arvoisa puhemies, kun näitä tarkkoja soveltamisohjeita on tippunut sieltä täältä ja niitä on ollut vähässä, niin kalliilla hinnalla on kaupiteltu heikkoja laitteistoja vedoten asetuksen määräyksiä, jotka astuu tosiaan voimaan 1.1.2004. Kun niitä selkeitä määräyksiä ei ole ollut, on maaseudulla asuvat varsinkin ikääntyneet ihmiset pahimmillaan joutuneet epämääräisten, voi sanoa, pienpuhdistamokauppiaiden uhreiksi. Mä haluan toistaa tuon kysymykseni siitä, mitä ministeri Enestam väitti kesällä, että kun nuo vaikutukset tiedetään, niin aiotteko korjata tämä edeltäjänne virheen? Hän selkeästi sanoi, että tuota asetusta ei olisi koskaan antanut, jos olisi tiennyt nuo kaikki vaikutukset. Kun nyt niistä vaikutuksista on tullut selkeitä viestejä joka puolelta Suomea, joka paikka torilla melkein nousee tuo kysymys esiin. Aiotteko korjata aikanaan vielä tämän virheen? Lehtomäki. Arvoisa puhemies, minä en pidä perusteltuna, että jätevesien käsittely voisi olla Suomessa 60-luvun tasolla, haja-asutusalueilla. Sitä asetuksen pois heittäminen tarkoittaisi, koska sitä edeltävät määräykset ovat 60-luvulta. Edustaja tietää, ettei missään muuallakaan tässä yhteiskunnassa toimita enää 60-luvun ympäristöllisiin säädöksiin. Keskustelin Enestamin kanssa tuoreeltaan silloin, kun hän tuli julkisuuteen. Eikä hänkään tarkoittanut sanoa, että häntä olisi tarkoituksellisesti johdettu harhaan. Mutta tosiasia on, että arviot siitä, millaisia kiinteistökohtaisia kustannuksia tästä aiheutuu, niin menivät jonkin verran pieleen. Mutta on vaikeaa myöskin 10 tai 14 vuoden aikajänteellä arvioida etukäteen, että millä tavalla esimerkiksi markkinat kehittyvät. Tämä neuvonnan ja oikean informaation hankaluus piilee siinä, että järjestelmän toteuttamistapa riippuu kiinteistön ominaisuuksista. Siitä, minkälainen se tontti on, kuinka paljon jätevesiä syntyy. Ja yhtä kaikki tilanteet soveltuvaa yleisohjetta yksinkertaisesti on hyvin vaikea tai mahdoton antaa. Lisäkysymys, edustaja Kumpula-Natri. Puhemies, tässä tullaan hieman samaan kuin äskeisessä kysymyksessä, että myös ihmiset ja taloudet ovat eri tulotasoilla eläviä ja moni on hakeutunut sitten ehkä keskuskaupunkialueen ulkopuolelle juuri halvemman asumisen toivossa ja mahdollisuuksissa. Mutta varsinainen kysymykseni liittyy ministeri siihen, että voisiko ajatella, että tämän tason säätelyä tehtäisiin lailla eikä asetuksilla. Että jos te sanoitte, että tuotte lakia, joka koskisi esimerkiksi ikääntyneitä perheitä, niin on aika hassua, että lailla muutetaan asetusta,
tämmöiset kysymykset, jotka aiheuttavat ihmisille suuria taloudellisia pakkoja, niin olisi ehkä hyvä arvioida myös eduskunnassa ja hakea sille lakisäädäntöperustaa, eikä pelkällä asetuksella tehdä asioita ihan myös sen takia, että tästä poliittista vastuuta aika paljon kantaa jokainen, vaikka tämä on melkein asetuksella tehty. Ja vielä ihan yksittäistasolla, kun asioita katselee, niin voi olla kevyt kesäasunto, jota tämä sitten nyt koskisi. Siellä saattaa olla yksi vesipiste, vähäinen vedenkäyttö, ja se saattaa sijaita vaikkapa maatalousalueen suistossa lähellä. Olisiko mahdollista jopa ajatella, että siitä voisi pienen lahjoituksen antaa tämän turvavyöhykkeen laajentamiseksi, koska moninkertainen määrä lähivesienkin saastetta tulee niiltä pelloilta, eikä juuri tämän pienen vesimäärän käsittelystä. No niin, jotenkin suhteutettuna. Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, niin kuin edustaja tietää, niin Suomessakin vesiensuojeluhaasteet tarkoittavat sitä, että meidän pitää edetä kaikilla sektoreilla, ei sitä, että toisen sektorin takia voitaisiin elää jotenkin leväperäisesti toisella sektorilla. Tässä on hyvin tärkeää muistaa, että myöskin vaadittava puhdistusjärjestelmä, että päästään tähän tehoon, niin riippuu kovasti niistä kiinteistöominaisuuksista. Ja jos esimerkiksi vesivessaa ei ole, niin selviää huomattavan helpolla, yksinkertaisella ja halvalla systeemillä. Ja tämän takia esimerkiksi suosittelen lämpimästi kesäasunnoille kompostoivia puuseitä, niin kuin ennenvanhaiseen tapaan. Tämä asetus on annettu ympäristönsuojelulain nojalla, mutta niin kuin kansanedustajat tietävät, niin laissa määritellään, että missä puitteissa voidaan sitten asetuksella määritellä tarkempia esimerkiksi teknisiä puhdistustehoja. Ja meidän on nyt tarpeen tämä ikäihmisten kysymys tuoda nimenomaan lain tasoisena esityksenä tänne eduskuntaan, missä yhteydessä eduskunta pääsee käymään sitten laajaa poliittista keskustelua asian tiimoilta. Muistutan, että hallitus yksimielisesti eduskunnan tukemana on vuosi sitten viimeksi hyväksynyt sen, että tätä asetusta ja sen toimeenpanoa viedään eteenpäin 2003 ajatellulla tavalla. Ja pitäisi siirtyä seuraavaan kysymykseen. Edustaja Tiusanen. Ministeri on aivan oikeassa siinä, että meidän täytyy kaikkien nimenomaan kantaa vastuu vesien suojelusta, Itämeren suojelusta ja niin edelleen. Mutta me emme voi olla sitä mieltä, että tämä asetuksen soveltaminen on ollut onnistunutta. Se ei ole valitettavasti ollut. Ja siinä on nimenomaan ollut mielestäni kysymyksenä tiedon puute, väärät tiedot ja se business, mikä on monesti näiden mummonmökkien omistajien kustannuksella rehoittanut. Selvitysmies Tarasti esitti, että 5 miljoonaa euroa vuodessa käytettäisiin nimenomaan tiedon lisäämiseen, nimenomaan siihen, että kiinteistökohtaisesti asiaa selvitetään, mutta hallituksen budjettiesityksessä ei ole sen yhden vaivaisen miljoonan euron lisäksi, joka on tälle vuodelle, ja sitten lisäbudjetissa on tullut hiukan lisää, yhtään varsinaista lisäeuroa tälle asialle. Mitä mieltä olette, arvoisa ympäristöministeri ja myös valtiovarainministeri Katainen, onko tässä nyt sitten hallituksen budjetissa aukko? Ja edustaja, ministeri Lehtomäki, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, mahdollisuus kiinteistökohtaisen neuvonnan saamiseen on tärkein tae sille, että kun ihmiset ryhtyvät näitä asioita toteuttamaan, niin ei tehdä yliinvestointeja eikä tehdä vääriä investointeja, vaan tehdään oikeita juuri sen kiinteistön olosuhteisiin sopivia ratkaisuja. Ja sinänsä on minusta merkittävä ja tärkeä asia, että me nyt tätä neuvontaa saamme jalalle sekä tämän että ensi vuoden määrärahojen puitteissa. Ja sitten tietysti kunnilla on tässä tärkeä rooli ja on muistettava, että kunnilla on maankäyttö- ja rakennuslain nojalla mahdollisuus antaa ohjeistusta ja määräyksiä monenlaisista rakentamiseen liittyvistä asioista. Ja tiedossani on, että kunnissa on annettu muun muassa tähän liittyviä määräyksiä nojaten asetukseen, vaikkei siihen asetus anna juridista pohjaa, mutta kunta on muutoin tehnyt niin kuin omanlaisiaan tulkintoja. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Pentti Oinonen. Minulla on ennakkoon ilmoitettu samasta asiasta kysymys kuin edustaja Kärkkäiselle ja ihmettelen, miksi puhemies ei antanut minulle puheenvuoroja tuosta äskeisestä aiheesta. Vain siitä syystä, että puhemiesneuvosto on päättänyt, että ne ennakkokysymykset, niiden sisältö ei tule enää tietoon. En tiennyt siis. Tai jos teillä on jotain muuta kysyttävää, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, jätevesiasetuksen pitäisi tulla voimaan vuonna 2014. Määräajan lähestyessä on Suomen kansaa ja yhä suuremmassa määrin myös virkamiehiä alkanut huolestuttaa
koko asetuksen järjellisyys. Asia on jopa selvitetty ministeri Lauri Tarastin toimesta ja ongelmia asetuksessa havaittiin. Kysyisin ministeri Lehtomäeltä, aiotteko todella pitää kiinni siitä, että joka mummon mökistä ja työttömän torpasta pitää löytyä tämän kohtuuttoman asetuksen mukainen jätevesijärjestelmä? Eikö olisi parempi keskeyttää jätevesiasetuksen täytäntöpano nyt, selvittää perinjuuriin asetuksen sisältämät ongelmat ja tuoda jätevesiasetus siten selvityksen valmistuttua seuraavan hallituksen eduskunnan uudelleen arvioitavaksi? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, edustajan näkökulma on hyvä, koska se tuo esille keskeisen väärin ymmärryksen tässä asiassa. Ei ole ajateltukaan eikä edellytetä, että joka torpassa on jonkinlainen järjestelmä. Jos on hyvin vähillä varustuksilla varustettu mökkerö esimerkiksi, jossa ei ole juoksevaa vettä, niin ei sinne tämmöistä tarvita. Jos ei ole vesivessaa eikä kaiken maailman vesitalousvehkeitä, niin tarvitaan vain hyvin pieni menettely. Ja asetushan sinänsä on ollut voimassa jo vuoden 2004 alusta lähtien, ja se on sen jälkeen vaadittu kaikkiin uusiin taloihin. Sinänsä sillä on vanhoissa rakennuksissa 10 vuoden toimeenpanoaika, jota voi omalla ilmoituksella kuntaan pidentää 4 vuotta. Toimeenpanoaika on siis 14 vuotta. Vanhoillekaan kiinteistölle tämä ei siis ihan yhden yön yli tule, mutta on erittäin tärkeää huomata, että asetus ei odota laitteistoja joka huushollia, joka torppaan, eikä se odota 10 000 pienpuhdistamoa joka torppaan, vaan on erilaisia teknisiä tapoja toteuttaa sinänsä äärimmäisen tärkeä jätevesien parempi puhdistustaso. No jäihän teille kysyttävää. Edustaja Pentti Oinonen. Kiitos puhemies. Jatkona edelliseen kysyisin ministeri Lehtomäen näkemystä siitä, miten pitäisi suhtautua jätevesijärjestelmien suorastaan villinä käyvään kauppaan. Käytän sanaa villi, koska vanhoille ihmisille on myyty jopa yli 10 000 euron arvoisia jätevesijärjestelmiä, jotka eivät toimi kuin vuoden pari, ja järjestelmään sijoitetut rahat ovat sen jälkeen Kankkulan kaivossa. Joo, olkaa hyvä ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, myyjien informaation kannattaa suhtautua aina rauhallisesti, ihan niin kuin autokauppaankin mennessä. Ja tärkeää on, että ennen kuin ryhtyy omalla tontilla toimenpiteisiin, niin kannattaa joko kääntyä tämmöisen neuvojan puoleen tai asiantuntevan suunnittelijan puoleen ja katsoa yhdessä laitevalmistajista riippumattoman tahon kanssa, että mitä täällä meidän tontilla kannattaisi tehdä. Tiedossani on, että jonkin verran markkinainformaation antaminen on ollut sen verran aggressiivista, että myös yliinvestointeja on tehty. Nythän 68 vuotta täyttäneet asukkaat on tarkoitus vapauttaa näistä vaatimuksista. Et senkin vuoksi, se riippuu, arvoisa edustaja Tennilä, eduskunnan lainsäädännöstä, jonka ehdotus me tänne olemme tuomassa. Joten siinä mielessä pitää suhtautua siihen markkinoijien panostukseen aika rauhallisesti ja ottaa asioista myös muuta kautta ja ehkä ennen kaikkea muuta kautta selvää. Tämä kysymys on nyt loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Orpo. Herra puhemies, Suomen talous on lähtenyt vahvaan kasvuun ja yritysten tilauskirjat ovat täyttyneet. Turun telakka kuitenkin hiljenee ainakin vuodeksi nyt, kun viimeistelyssä oleva jättiristeilijä viimeistellään, se valmistuu ensi kuussa Turusta. Uutta laivatilausta Turkuun ei ole onnistuttu saamaan hallituksen merkittävistä tukitoimenpiteistä ja päätöksistä huolimatta. Tämä johdosta työllisyystilanne Turussa ja Turun seudulla on muodostumassa erittäin kriittiseksi. Vuoden vaihteessa arvioidaan työttömyyden nousevan jopa 17% asti. Kysyisinkin työministeri Sinnemäeltä, mihin toimenpiteisiin työvoimahallinto ja työministeriö ja hallitus ovat ryhtyneet tämän kriittisen tilanteen korjaamiseksi ja työttömäksi jäävien ihmisten auttamiseksi? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, kuten kysyjä totesi, kun muualla maassa työttömyys on jo kääntynyt laskuun, Varsinais-Suomessa tilanne on huomattavan vaikea, ja nimenomaan Turun telakan tilanne on tuomassa oman lisänsä tähän Varsinais-Suomen vaikeaan tilanteeseen. Hallitus on työskennellyt Turun telakan osalta työ- ja elinkeinoministeriössä toimineen telakkatyöryhmän esitysten pohjalta. Hallitus on
omissa talousarvioesityksissään varautunut telakoiden tukemiseen niissä puitteissa, joissa se on Euroopan unionissa sallittua. Olemme varautuneet innovaatiotukeen ja olemme myös varautuneet erityiseen ympäristöperusteiseen innovaatiotukeen. Hallitus on neuvotteluissa tai keskusteluissa erään varustamon kanssa, joita sinänsä käytiin hyvinkin pitkällisesti. Hallitus valmistautui, sanotaan, hyvin huomattavalla rahasummalla siihen, että myös julkinen valta olisi osallistunut siihen, että Turun telakalle olisi saatu uusi tilaus. Nämä neuvottelut eivät kuitenkaan johtaneet tulokseen, koska kyseinen toimija ei lopulta halunnut itselleen alusta tilata. Nyt pitää siirtyä kyllä, antaa kysyjälläkin mahdollisuus. Telakkatyöryhmän muita esityksiä viedään kuitenkin täysimääräisesti eteenpäin. Niissä on ennen kaikkea toimenpiteitä ja määrärahoja, jotka palvelevat työttömiä työnhakijoita, niitä, jotka ovat lomautettuja, ja toiselta puolelta palvellaan sitä laajaa yritysten joukkoa, joka on telakan alihankkijana, jotta tämä yritysten joukko saisi uusia asiakkaita ja uusia markkinoita. Se oli tämän asti sitten kyselytuntien pisin vastaus. Edustaja Orpo, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, ensinnäkin täytyy toivoa, että eräs kotimainen varustamo vielä harkitsee laivatilauksen tekemistä ja neuvottelut jatkuisivat hyvässä hengessä. Kuitenkin ministeri tuli siihen tärkeään asiaan, että Turun telakalla ja sen alihankkijaverkostossa toimii lähes 1000 alihankkijayritystä, jotka ovat hyvin riippuvaisia olleet koko meriklusterista, mutta erityisesti Turun telakasta. On hyvin tärkeää, että ELY-keskukset ja TE-keskus ja koko työvoimahallinto panostaa erityisesti näihin yrityksiin, ja olisin vielä kysynyt tarkemmin ministeriltä, että minkä tyyppisiä toimenpiteitä ja tukia voidaan suunnata työvoimahallinnon ja nimenomaan ELY-keskuksen, TE-keskuksen kautta näille verkostoyrityksille uusien innovaatioiden keksimiseksi ja kehittämiseksi ja uusien asiakkaiden löytämiseksi. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, yritän tämän toisen vastauksen pitää tiiviimpänä. Eli näihin molempiin asioihin, sekä työttömien työnhakijoiden palvelemiseen että näiden verkostossa olevien yritysten palvelemiseen, on suunnattu erillistä määrärahaa, jolla pyritään saamaan aikaan se, että sekä työttömät työnhakijat että nämä yritykset saavat mahdollisimman räätälöityä ja henkilökohtaista palvelua. Näiden yritysten kannalta, jotka ovat toimineet telakan alihankkijoina, avainkysymys on se, pystyvätkö ne muuntautumaan sillä tavalla, että ne saavat uusia asiakkaita, uusia markkinoita, pystyvät laventamaan omaa osaamistaan. Ja tätä erillisellä määrärahalla koko meidän yrityspalvelujärjestelmämme pyrkii saamaan aikaan näiden yritysten kanssa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Alanko-Kahiluoto. Päihdeongelmaisten äitien kuntoutukseen erikoistuneet ensikodit ovat olleet julkisuudessa viime aikoina. On uutisoitu, että ensikotipaikkojen määrä puolittuisi ensi vuonna määrärahojen riittämättömyyden vuoksi. Ja on ennakoitu, että jopa 100 päihdeongelmaista äitiä ja heidän vauvansa jäisi tämän vuoksi vaille ensikotipaikan tukea. Tämä johtuu siitä, että raha-automaattiyhdistys, joka tähän saakka on rahoittanut näitä ensikoteja, on lopettamassa ensikotien tukea. Kysynkin ministeri Risikolta, että millä tavalla tähän tilanteeseen on varauduttu, koska esimerkiksi Ensi- ja Turvakotien liitossa pelätään, että ensikotien toiminnan vaikeutuminen tai jopa volyymin romahtaminen puoleen nykyisestä, että siitä seuraisi merkittävä huostaanottojen lisääntyminen ja niin edelleen. Miten valtio on turvaamassa sen, että ensikotien toiminta jatkuu? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies. Todellakin päihdeäitien hoito on meillä järjestetty joko niin, että kunnat ovat itse sitä tuottaneet tai sitten järjestöt. Ja aika monessa kunnassa, esimerkiksi otetaan Tampereen kaupunki, he hoitaa täysin itse nämä päihdeäitien hoidon. Sitten meillä on hieman alle 10 ensi
ja Turvakotien liiton järjestön tuottamaa palveluyksikköä, joka on tehnyt siis todella huipputyötä ja luonut sitä uutta mallia ja mallia päihdeäitien hoitoon. Noin 5 vuotta sitten on todettu rahautomaattiyhdistyksen taholta, että joudutaan vähentämään heidän tukiaan, ja nyt me ollaan sitten, ministeri Rehula kertoo lisää tuosta rahautomaattiyhdistyksen puolesta, mutta viime vuonna on jo alettu ennakoida sitä, että ei jäisi kuitenkaan sitten nämä palvelut tuottamatta, ja siitä syystä ensi vuoden talousarvioon ollaan esitetty valtionosuuteen nimenomaan päihdeäitien hoitoon. Se menee kunnille, se ei ole korvamerkitty, mutta se on kuitenkin se, mitä me pystymme valtion taholta tekemään, koska valtio ei pysty korvamerkitsemään valitettavasti valtionosuuksista näille järjestöille. Rahautomaattiyhdistys, ja siihen vastaa ministeri Rehula. Ministeri Rehula. Niin, arvoisa puhemies, aivan kuten ministeri Risikko totesi, 5 vuotta sitten on tehty linjauksia rahautomaattiyhdistyksen varojen käytöstä monen muunkin asian osalta kuin näiden päihdeäitien hoidon järjestämisestä ensi- ja turvakotien liiton toimipisteiden kautta. Ensi- ja turvakotien liitolla on ollut siirtymäaika, vuosien siirtymäaika tähän tilanteeseen, jossa nyt olemme. Me olimme keväällä vielä tilanteessa, että kun edustaja kysyi, että mihin toimenpiteisiin on ryhdytty, että oli tämä ainoa vastaus valtionosuuksiin, ei nimikoitua rahaa, mutta valtionosuuksiin tuo 3 miljoonaa, minkä ministeri Risikko mainitsi. Nyt olemme, ja tuolloin uhattiin, että koko toiminta lakkaa. No, nyt ollaan tultu sen verran vastaan, että on päätökset siitä, että tulevana vuonna ei koko summaa, mitä Ensi- ja Turvakotien liitto on aikaisemmin saanut tulla näille toimijoille antamaan, mutta puolet siitä, jolla nyt pystytään turvaamaan edes jonkun verran toimintaa. Mutta oleellinen asia tässä on se, että toiminnan järjestäjällä on ollut aikaa ryhtyä toimenpiteisiin. Se, miksi ollaan nyt tässä tilanteessa, kun ollaan, niin siinä on sitten eri tahot, joilta tuohon voi vastausta kysyä. Ja edustaja Alanko-Kahiluoto. Tuntuu aika hurjalta, että saman aikaan kun valtakunnassa käydään keskustelua päihdeäitien pakkohoidosta, mikä on aika järeä toimenpide, niin samaan aikaan on kuitenkin vaara siitä, että näiden ensikotien toiminta on uhan alla. Ymmärsinkö nyt oikein, että on olemassa siis valtionosuus, joka menee yleisesti kaikille kunnille, mutta joka ei välttämättä suoraan kohdistu näiden ensikodeille, mutta sen lisäksi olisi erillinen hankeraha, joka sitten turvaisi sen, että näiden ensikotien toiminta jatkuu. En ihan valitettavasti kuullut, koska oli niin paljon hälinää tässä ympärillä. Ministeri Rehula. Arvoisa puhemies, täsmennän edellistä vastaustani. 5 vuotta sitten on linjattu tilanne, jossa on myös Ensi- ja Turvakotien liitolle kerrottu, millaiseen toimintaan jatkossa rahautomaattiyhdistyksen avustusta voi ja saa ja tulee käyttää. Ja tämä määräraha, jota he ovat nyt saaneet tänäkin vuonna, sen noin 3 miljoonaa euroa rahautomaattiyhdistyksen varoista, oli vielä keväällä olevan tiedon mukaan loppumassa kokonaan. Silloin jo oli tiedossa, että yleiseen valtionosuuteen kunnille tulee tuo noin 3 miljoonan euron lisämääräraha. No, nyt meillä ei ole vielä päätöksiä, ne vuoden vaihteessa lopullisesti ratkaistaan, miten rahautomaattiyhdistyksen tuotto jatkossa käytetään, mutta on vähintäänkin vilkkuvihreä valo sille, että myös rahautomaattiyhdistys vielä vuonna 2011 olisi tässä toiminnassa mukana. Jos ei niin suurella summalla kuin tähän asti, niin joka tapauksessa osallistuu toiminnan järjestämiseen, josta nytkin julkisuudessa käyty keskustelu on seurannut, että jos tuo määräraha, jota on keskusteltu ja jota mahdollisesti esitetään, niin se mahdollistaisi noin puolet siitä päihdeäitien hoidosta, mitä tähän asti on tehty. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Riksdagsledamot Naukler. Värderade herr talman, i förra veckan kunde vi läsa i tidningarna att utrikesminister Stubb tillsammans med Sveriges utrikesminister Carl Bildt tagit ett initiativ som skulle syfta till att stödja EU:s fredsmäklarinitiativ. Ett oberoende fredsinstitut skulle upprättas. Förslaget var riktat till EU:s höga representant Catherine Ashton och samtidigt gick ett brev till samtliga EU:s utrikesministrar. Det finns redan nu ett antal institut som fungerar som tankesmedjor, några som utbildar civila krishanterare, några bedriver så kallad tyst diplomati. Det nu föreslagna institutet skulle delta i global konfliktlösning, särskilt inom FN, och utbilda experter
för situationer där traditionell diplomati inte alltid kan utnyttjas. Det sägs att icke-statliga organisationer besitter allt större fredsmäklarexpertis, och vi tänker då alla på Ahtisaaris arbete. Herr talman, jag vill fråga utrikesminister Stubb. Vilka reaktioner har ni fått från Ashtons kontor och från de andra utrikesministrarna på detta initiativ? Arvoisa puhemies, lehdissä kerrottiin viime viikolla, että ulkoasiainministeri Stubb ja Ruotsin ulkoasiainministeri Bildt ovat yhdessä tehneet EU:n rauhanvälitystyötä tukevan aloitteen ja esittäneet itsenäisen rauhaninstituutin perustamista. Aloite osoitettiin EU:n korkealle edustajille Catherine Ashtonille ja samalla lähetettiin kirje kaikille EU:n ulkoasiainministereille. Tämä instituutti osallistuisi maailmanlaajuisesti konfliktin ratkaisuun erityisesti YK:n puitteissa, kouluttaisi asiantuntijoita tilanteisiin, joissa perinteinen diplomatia ei aina toimi. Ja kysynkin ulkoasiainministeri Stubbilta, miten Ashtonin toimistossa on reagoitu ja miten muut ulkoasiainministeriöt ovat reagoineet aloitteeseen? Ministeri Stubb. Ärade talman, feedbacken tills vidare från våra EU-kollegor och från Catherine Ashton har varit positiv. Vi kommer att diskutera den här frågan om fredsinstitutet under veckoslutet i ett informellt utrikesministermöte i Bryssel. Det här är ju ett initiativ som Finland och hela regeringen och hoppeligen också riksdagen och presidenten stöder. Eli toistaiseksi, arvoisa puhemies, palaute tästä rauhaninstituuttialoitteesta on ollut kollegojen puolelta myönteinen. Catherine Ashton on myös suhtautunut siihen myönteisesti. Meille suodaan mahdollisuus keskustella tästä aloitteesta epävirallisessa ulkoministerikokouksessa huomenna ja ylihuomenna Brysselissä. Kyseessä on rauhanvälitystoiminta laajemmin käsitettynä, jota tukee koko hallitus ja myös tasavallan presidentti ja toivon mukaan eduskunta. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Pakkanen. Arvoisa puhemies, uutisissa olemme kuulleet, että Helsingissä on alettu kasvattamaan huumekasveja puistoissa, viheralueella ja Mannerheimin tien varrella muun muassa. Kysyn ministeri Vapaavuorelta, että onko tämä helsinkiläistä uutta asuntopolitiikkaa vai kuuluuko tämä pääkaupunkiseudun vihreyteen, kun asumisviihtyvyyttä näin pyritään nostamaan ja kasvattamalla huumekasveja lasten ja nuorten saataville, vai onko tämä kenties tätä ministeri Sinnemäen äsken ehdottamaa uutta ympäristöperusteista innovaatiotoimenpiteitä? Ministeri Vapaavuori. Arvoisa puhemies, olen valtioneuvoston virallisen työnjaon mukaisesti vastuussa asumisesta, johon tämä tuskin liittyy, rakentamismääräyksistä, johon tämä myöskään tuskin liittyy, ja kaavoituksesta, johon minun on myöskin vaikea nähdä, että tämä liittyisi, koska en usko, että Helsingissä sen tyyppistä kaavaa olisi hyväksytty, jossa tämä olisi nimenomaan haluttu mahdollistaa, että tätä edistää. Se olemme kovasti yrittäneet pohtia, että kenen vastuualueeseen tämä kuuluu, mutta minun vastuualueeseeni se ei kuulu, nimittäin jos kuuluisi, niin näin ei tapahtuisi. Ministeri Risikko. Niin, arvoisa puhemies. Nämä yleensä tämä huumelainsäädäntö, niin sehän on tuolta sosiaali- ja terveysministeriöstä, ja kyllä meillä selvät säännöt on tämän tyyppisestä toiminnasta. Ja se, että jos näin nyt on päässyt käymään, niin se on lainvastaista. Jos huumetta kasvatetaan Helsingin kaduilla, niin kyllä varmasti se on lainvastaista. Eli siinä mielessä tietysti sanon itsekin, että ei pidä näin tapahtua. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.